eteen. Ja sitten jouduin matkahan, me käymme riemuiten. Kulkuset, kulkuset, riemuin hölkkäilee. Näetkö mitään uutta mun huoneessa? No niin, Jonne Lokster tuli, moi ja tervetuloa makutestiin. Makutestissä on Mr. Paniini, kinkku me trusti varmaankin on. No niin, no ensimmäinen kerta. Mihoja viimein. Kämppistä suosittelin. Makutestissä Mr. Paniini, eli Herra Paniini. Miltä maistuu? Tykkäät? Nyt sä voit sit äitille sit kertoa, että Jon opetti mut syömään paniinia, saanko mä näitä? Sä muuten sanoi sun nimes videolle. Sä kerrot sen joo. Niin. Saa nähdä, mut mun säilynyt talletut. Onks te samat talletukset käyvät? Miksei ole suos? Et oo poistanut niitä. Ei oo poistanut, mutta katsotaan et toimii ne. Mitä? Nyt sä olis iskinyt. Niin. Ne hävii, jos sä poistat. Ei
Jos et pois mä, niin se ei ne jäävi. Mutta älä nyt aina öpelä. Koolikö? Joo, oli hyvä. 5/5. Itse tykkäsin. Tämä oli mun ensimmäinen paniini. Mä tonne. Joo, se on moi.